No mä uskon ja toivon, että Makvani saa Barbosa selälleen ja pystyy niin sanotusti väkisin makamaan sen 3 erää ja voittaisi sillä. Mutta kauhukuva siinä on se, että Maku lähtee hakemaan jotain turparuuvia tai jotain kuristusta ja hapottaa kädet ja sitä kautta tulee hyvää yötä. No Edson Barbosahan on siis ihan maailmanluokan pystyottelija. Todella kova kyllä matossakin, mutta tunnetaan hyvästä pystyottelusta ja eniten ehkä niistä alapotkuista, eli on todella kova potkimaan. No mihin Maku hyökkää? No kyllä Makun pitää päästä jalkoihin ja saada kaveri laitettua mattoon, että jos pystyssä mennään, niin näen, että aika huonosti siinä saattaa käydä. Et sen verran on iso tasoero pystyottelussa niillä molemmilla. No kyllähän Barbosa nyt paperilla on niin kuin joka osa-alueella ihan sikana niin kuin edellä. Mutta Makvan on hyvä niin kuin ahtaissa paikoissa ja semmosissa, että se niin sanotusti, ei voi sanoa ylisuoriutuu, mutta niin kuin suoriutuu tosi hyvin tiukoissa paikoissa, niin se saattaa olla Makvanin sellainen salainen ase, mihin Barbosa ei osaa varautua. Just tämä, että Maku pystyy ottaa tällaisia kovia matseja, on hyvä kisapää, niin todennäköisesti suoriutuu jopa paremmin kuin huonompaa jätkää vastaan. Eli Maku hoitaa sen matsitonttiin ja todennäköisesti se saa jonkun lopetusotteen kiinni. Olisiko se bravuri Anaconda sitten, mikä sieltä napsahtaa kiinni. Mutta mattoon pitää anyway matsi saada. Ja toisaalta myös Barbosa saattaa aliarvioida Makuanin sillä tavalla, että se nyt vaan on tommonen suomipoika, kun tulee tuolta ja katsotaan miten käy. Ja voi olla, että aliarvioi. Ja sitten yhtäkkiä se turparuuvi saattaakin onnistua. Mutta mä pelkään. Et se on kuitenkin Almeida Black Belt, niin kyllä siellä jotain on tehty oikein matossa. Et ei se ihan normaaliin braapoon sukella. Näyttävä voitto tästä, niin painetaan saman tien sinne 6-5 top 10 UFC:ssä. Now is Walter time to know about Mr. Finland. I'm here, this is my time.